Seuraava osaamismerkki on nimeltään yhteinen digivisio ja tämä on näistä vaadituista osaamismerkeistä yksi laajimmista ja kun puhutaan digivisiosta, niin puhutaan aika laajoista asioista. Ja tuossa koko sana digivisio voi olla sellainen sana, että yksittäisen oppilaitoksen sivulla sitä ei edes mainita. Mutta jos haette, mitä digivisio Suomessa tarkoittaa, niin varmasti löydätte tietoa siitä, että mitä se nyt tarkoittaa vaikka EU-tasolla tai koko Suomen valtakunnan tasolla tai yksittäisen kaupungin tai kunnan tasolla tai korkeakoulutuksen tai toisen asteen ammatillisen koulutuksen tasolla, niin se visio on semmoinen laajempi kehys jostain suuremmasta, mitä kohti pyritään esimerkiksi 10 tai 20 tai jopa 30 vuoden aikajänteellä. Ja jos lähdetään miettimään, että miten tuollainen digivisio sitten suhteutuu tähän Dickom eduviitekehykseen, niin voi sanoa, että se oikeastaan läpi luotaa nuo kaikki osa-alueet. Tämän digivision pitäisi tietenkin vaikuttaa jo osaltaan siihen, että miten sitä koulutusorganisaation henkilöstön toimintaa yhteisesti linjataan, minkälaisia työkaluja pitäisi olla käytössä, minkälaiseen osaamisen tasoon pyritään, millä tavalla tietoja hallinnoidaan, mitä sovelluksia käytetään, mitkä toiminnot on tavoitettavissa verkossa ja niin edelleen. Eli oikeastaan kaikki, mitä sen ammatin toimimisen ja organisaation toimimisen kannalta linjataan, niin liittyy tietenkin tuohon ensimmäiseen osa-alueeseen. Ja tätä myötä se valuu ja vaikuttaa myös sinne noihin seuraavaan neljään, että millä tavalla opetetaan, ohjataan, miten digitaalisista resursseista huolehditaan, millä tavalla arvioidaan, annetaan palautetta, voimaannutetaan opiskelijoita. Ja lopulta väistämättä se tietenkin tarkoittaa sitäkin, että jos opiskelijatkin osallistuvat siihen digitaalisen toimintakulttuurin mukaisen toimintaan, niin heille täytyy tarjota ohjaus, työkalut, pääsy siihen digivision mukaiseen toimintatapaan. Ja sitäpä myötä se oikeastaan tämä digivisio läpivalaisee koko koulutusorganisaation toiminnan, vaikka siellä sitä sanaa digivisio ei oskaan mainittu. Kannattaa tutkailla vaikka yksittäisen koulun web ja katsoa, että mitä siellä puhutaan vaikkapa tämänhetkisestä digistrategiasta, digitoiminnan tavoitteista, sovitusta sovelluksista, opetuksesta, ohjaamisesta, mitä, millä tavalla ne liittyy siihen yhteiseen digitaaliseen toimintakulttuuriin. Jossakin saattaa olla hyvin paljonkin aiheesta tietoa, jossakin voi olla, että joudutaan etsimään tiedon rippeitä monesta eri paikasta. Mitä Kati sanoisit, esimerkkejä jostain teknisistä taidoista tai sovelluksista, jotka on vihjeitä siitä että jonkinlainen digivisio siellä on taustalla. No mä ehkä voisin tarkastella sitä että miten vaikka yksittäisessä oppilaitoksessa niin minkä tyyppisiä ikään kuin tulevaisuuden oppimisympäristöjä siellä tavoitellaan tai ollaan parhaillaan kehittelemässä, ne niin voi olla vaikka uuden tyyppisiä simulaatioita tai tai jotain ihan sen konkreettisen työnkin tekemiseen siellä oppilaitoksen tiloissa tai yhdessä työelämän kanssa yhteisissä erilaisissa tiloissa tai jopa työelämän ympäristöissä, mutta sillä tavalla esimerkiksi vähän eteenpäin vietynä, että, että miten niitä voidaan hyödyntää sekä samaaikaisesti että myös etänä tai monella eri tavoin. Eli ainakin sitä tarkastelisi oppilaitoksessa, että ollaanko siellä kehittämässä tai tavoittelemassa lähivuosina uuden tyyppisiä oppimisympäristöjä, että se olisi ehkä yksi konkreettinen, ja Joo. silloin tietenkin sen kautta tulee sitten omaa työkalusto, mitä kaikkea se edellyttää. Joo, ja oppilaitoksessa saattaa vaikka linjata ihan niin kuin määrällisesti, että tavoitteena me on, että X määrä opetuksesta on tarjolla verkkoopetuksena tai tai saattaa linjata, että tavoitteena on, että kaikki julkaisemamme oppimateriaali on avointa, mutta saattaa olla tämmöisiä, aika laajojakin linjauksia, että millä tavalla siellä digitaalisessa toimintakulttuurissa toimitaan meidän, meidän organisaatiossa. Kyllä ja tätä visiota miettiessä niin sillä tavalla nyt opiskelijan tehtävänä tämä on ihan kiinnostava ja, ja hauska ja mukavakin, että meistähän kukaan ei oikeasti tiedä sitä tulevaisuutta, että jos mietitään vaikka vuotta 2030 tai vielä vähän sitä pidemmällekin, niin tässä kohtaa me pystytään vaan näkemään todennäköisyyksiä ja arvioimaan, että mitä se mahdollisesti tulisi olemaan. Ja, ja, sitten tässä ihan lähitulevaisuudessa, kun puhutaan vaikka seuraava viisi vuotta, niin, niin siinä strategia auttaa meitä niin niihin askeliin, ensimmäisiin askeliin, millä mennään kohti tiettyjä digivisioita. Ja, ja tämä on meillä kaikilla yhtä lailla, katsottiinpa työelämän tai oppilaitosmaailman näkökulmasta, niin yhtä lailla tämä on vielä uutta ja, ja, semmoista mahdollisuuksia täynnä olevaa. Joo, ja nyt, kun sanoit että nuo mahdollisuudet näistä toimintatavoista digivision liittyen, niin sehän on hyvä perustelu aina, jos se on siellä digivisiossa ja strategiassa määritelty asia, niin se toivon mukaan johtaa käytännön toimintaa, että silloin se tarkoittaa, että me otetaan vaikka verkkoon mukaan tiettyjä toiminnallisuuksia, testataan uusia oppimisympäristöjä tai niin kuin sanot, niin uusia vaikkapa virtuaalisesti rakennettuja mahdollisuuksia oppimisympäristöistä, osallistetaan mahdollisesti opiskelijoiden osallistuminen ympäri maailmaa, edustajien osallistuminen eri paikoista, me mahdollistetaan pilotointihankkeet, jossa kokeillaan uusia toimintatapoja, eli tämä visio ja strategia kuitenkin ohjaa meitä semmoisiin toimintamalleihin, jotka ei välttämättä ole vielä osa kaikkea arkea, mutta sen vision avulla on lupa kokeilla testata uutta ja kokeilla sellaistakin, mistä ei välttämättä tule lopullinen